Check out the left up on the follow. Follow, follow, follow. Check out the left up on the follow. Follow, follow, follow. Tada, meidän lokaatio on Albania, eli erittäin etelä-Albania, Saranda. Me ollaan ihan kivenheiton päästy Kreikasta. En tiedä näkyykö, mutta toi saari on Kreikkaa. Huomenna me mennään sellaiseen paikkaan, missä voidaan vähän kuvaa asioita, mutta sitä ennen me otetaan punneruskilpailu Norinkaan. Let's go! Elikäs näin, mennään molemmat ihan samaa tahti, 1, 2, 3, se on samaa rauhallista tahtia, katsotaan kumpi sit luovuttaa hyvä. Tälle lajille on varmasti nimi, mutta me ei vaan tiedä tästä. Joo, punneruskilpailu. No ei kai siinä muuta, kun sitten vaan no niin. Samaan aikaan. Joo. 1, 2, 1. Äijä hävis. Ei se mitään, ei tää... No, voittaja on... Hope ei oo häpeä. Toi. Psyykkistä. Mä oon jästynyt hetki vielä, mutta mä veikkaan, että mä olisin silti hävinnyt. Mulla mullekin otti kovilla, mutta... Tosiaan, huomenna mennään näyttää teille vähän hienompia paikkoja. Joo. Saranda on tunnettu siitä, että täällä on paljon vuoristoa, tänne koko Albania täynnä vuoristoa. Ja täällä beachit on jotain next leveliä. Ja sit taas, mitä me Rinenkaan arvostetaan paljon, on kivihiekkabeachit. Eli... No muuten näette huomenna sitten. Joo. Huomiseen. Jes, elikäs. Me hypätään autoon ja mennään yhteen beachiin. Näytetään vähän mikä meininki. Tänään on ollut vähän tuulinen sää. Me ollaan jo perheen kanssa nautittu suuri osa tästä lomasta täällä Albaniassa, mutta kello on nyt jo 7, me mennään tsekkaa yksi beach. Joo. Eilen se oli ihan tyyni meri, tänään todennäköisesti vähän aaltoi, mutta katsotaan mikä meininki. Joo. Ja jos tuutte ulkomaille, ottakaa opiksenne. Näette sitten mun naamas on kuin tomaatti, niin kannattaa käyttää aurinkorasvaa. Joo, meidän molempien naamat aika tomaattina nyt. Joo, me tultiin tämmönen... Siis oikeesti kivinen ja pitkä tie tänne. Tuolta ylhäältä vuorelta asti, en tiedä näkyykö tästä kamerasta, mut... Kaikki tää matka on kyllä kohta ihan vörtti, koska tää näköala on aika smooth. Ja täältä asti näkee, että tullut aika järkyttävät aallot. Saa nähdä, miten pärjätään. Muistakaa käyttää aurinkovoidut, aftersunia ja kaikkea. Mä en tajua, miten... Mun pitäis olla niinku kestä nää helteet ja kuumuudet ja rusketukset, mut... Minä en tiedä mitä nyt tapahtuu. Minä olen palannut pikku possu. Mä otetaan pelkästään kamera mukaan, niin... Ja itsemme, niin avaimet pitää piilottaa sitten johonkin fiksuun paikkaan, niin... Tää on semifiksu paikka. Nää, jää se lepää, niin... Joo, ja siis mehän tehdään tätä ainoastaan tilapäisesti täällä, eli Suomessa näette meidän autoa. Me ei edes usko, että haluatte viedä meidän auton, mut silti. Todennäköisesti nähdään aika siisti auringonlasku tänään. Täällä on tämmösiä täydellisiä, missä näitä kutsutaan? Leipäkivi. Oli tietysti saatana. Mä en jaksa kato kastaa mun sandaaleet, koska tää hiekka tulee mun sandaaleista. Mun jalat, varpaat, hankaa, hiekkaa, kiveen. Kaikkea tollaista. Nyt kun mä lyön tätä kameraa, tää kamera kääntyy tonne. Sori. Katsokaa tätä. Oi vittu! No? Okei, kato. Tätä kaikkea ei ollut täällä eilen. Tää oli ihan timanttinen eilen. Vähän harmittaa, mutta ei harmita kummiskaan. Mallikkaasti. Siellä näkyy Norin hieno rusketusraja. Me Rinenkaan ollaan vähän go with the flow äijää tällaisiin, mutta välillä tekeekö mieli sillä moittia itseä, kun me aina lähdetään tällaisille reissuille ja sitten meidän asusteet on... Mitä parhaimmat. Meillä on niinku... Me ollaan tämmöisissä terävissä kivissä vuorista kiipeillä tyyliin sandaaleissa. Wow, shit, tää siis. Riskimiehiä. Vähän harmittaa, koska ideana oli vähän niinku se, että me oltais menty uimaan ja kuvattu, että me uidaan tuolla niinku... Jos vähän niinku pääsee uimaan läpi sisältä, niin olisi ollut ihan siistiä nähdä minkä näköistä. Mut niinku näette, niin tää on ehkä vähän tämmöset... Aika raju. Kyllähän mä uskallan, mut mä en tiedä osaako Rinne uida tällaista, eiks? Mähän on se este tässä. Me lähdetään tsekkaa tonne
Sitten tuolta pääsee toiseen beachiin ja siellä on vähän pari nähtävyyttä. Niin... Käydä katsoa mikä meininki siellä on. Sitten ei tunne. On varovainen. Oho. Siellä mennään sandaali lippua kuule. Mä toivon, että tää näyttää edes 50% yhtä siistit kamerassa. Miltä se oikeesti näyttää tällä niinku... Miltä se paljalla silmällä näyttää? Upea. Hei, saatana! Nyt on paras tilata tää kanava, koska sit me riskeerataan meidän elämäntä videoita. Nyt lähetään. Nyt mennään eikä meinata. Kato mitä toi aalto hakkaa tätä kalliolaista. Kato. Tänään. Saatana. Ai. Etäkilo on helppo homma. Ei saatana. Ei tästä on mitään. Ja... Ihan liian iso. Ei saatana. Me lähdetään vittuuta. Ei tää, hei, turvallisuussyistä. Emme voi jatkaa tätä. Joo. Alkaa seurata tätä kanssa. Joo, hei. On se nyt saatana, kun ei... Lomalle tulla eikä saa saatana lomailla. No mä yritin miettiä, että pitäisikö meidän uida vai siellä tarpeeksi kaukaa. Ei vittu, noin aallot on liian pahat. Ei. Joudutaan tekemään vähän kompromisseja, niin selvitetään uusia reittejä. Onkin vassa salareittiä tonne. Ei uskallettu riskeerata omaa elämää. Kun vitsi, katsotaan. Ei se näytä kamera tässä niin hurjalta, mitä se oikeesti näyttää. Mut me löydettiin tästä, mistä Albania on myös jollain tavalla tunnettu bunkkerit. Vanha kunnon bunkkerit. Tää bunkkereita löytyy ympäri Albaniaa joka puolella. Odotte siellä mitä vittu käärmet? Täällä on vaan roskaa tällä hetkellä. Tää ei jää. Pakko saada hiekat pois. Joo. Puhdistetaan meidän vuoristokengät. Adidas! Adidas, sun on pakko sponssaa meidän matka. Mikä tämä on? Tää on tälkeen jäljellä Adidas. Jee, paljon sun outfit maksaa, Raun outfit maksaa Adidaksen verran. Elikkä suunnitelma on tämä. Hypätään autoa, ajetaan vielä vuorta pitkin toiselle puolelle, toiselle rannalle ja pari nähtävyyttä sielläkin. Ja sitten katsotaan, jos me uskalletaan mennä uimaan näiden aaltojen sekaan. Joo, ja sitten avain täältä näin. Löydettiin autolle paikka. Ja kun mä käännän mun selän, niin me ollaan jossain vuoren huipulla. Niin, elikkä tuolla siis me oltiin, joo. Tuolla me kiiveltiin äsken Norinkaan ja... Nyt me ollaan täällä. On top of the rest. Me nyt kokeillaan onnemme ja mennään tästä sisään. Mä en tiedä... Me ei tiedä, onks tää jonkun kämppä vai ei, mut... Mitä vitus täältä pääsee? Mä oon vieläkin täällä. Tanku. No fail. Tuus paraisa! Kuka ran... Tonne päätyy päästä. Wow. Joo, eli siis tosissaan tultiin vahingostaan kaverin etupihan kautta. Etupihan kautta kämpille ja tässä on sen terassinäkymä. Ihan mieletön näkymä. Varmasti kyllästynyt jo, mutta huhhuh. Tätä me rakastan meidän kulttuurista niin paljon, että sä voit olla täysin ventovieras, astu jonkun pihaan. Ja sitten niinku otti meidät tosi avosyli vastaan. Niinku... Kohtelee kuin omia. Joo. Ja ohjeistaa meidät menet tänne alas. Niin sitten kun mekin Riden kanssa, me ollaan kumminkin ympäri vuoden Suomessa, niin me suomalaistutaan tosi paljon, niin sitten aina tekee tosi paljon hyvää tulla tänne vähän niinku... Joo, tää puhkaisee se kupla, mikä on niinku tullut. Ja sit se kostautuu aina sille, että kun me lähdetään takas Suomeen, niin me ollaan sit Suomessa kaikille niinku meidän kaverissa, ei moi, ollaan tosi läheisiä, ne on vähän se hei, rauhoitu. Joo. Varsinkin nykyään korona-aikoja, mutta tässä on portaat ja me kävellään ja tässä on pitkä matka tonne alas. Tämä on nopea. Tässä on hieno. Tää on kyllä aika riski tää. Mä en tiedä mitä tää ajatteli, kuka ikinä tää rakens. Mut tää on äärettömän vaarallisen näköinen. Tää on niinku jossain Leppävaara maailmalla se kolmasesta hyppää. Oisko? Crap. Holy shit. Kato,
Joku on laittanut ne kivet tonne. Tai sit ne on taitavasti heittänyt ne siihen. Eli tämä on niinku mun ja Rinen tämmönen merkki, että me ollaan oltu täällä. Me ollaan täällä. Ei hätää, tuolla alhaalla ei oo ketään. Se on tämmönen kallio. Oi saatana, siellä kuolee joku. Otetaan uusiksi. Pidetään kiinni. Ei vittu! Ei vittu, mennä lähemmäs. Toi riittää itsensä. Toi on ihan hyvä. Toi on hyvä. Mutta tosiaan, tuolta me yritettiin sitä aikaisemmin ylittää, mikä vaikutti todella mahdottomalta, sillä se oli liian vaarallista. Niin tota, me mennään nyt tätä kautta alas. Tähän pulikoimaan. Tässä mä metsästän isoimman aallon ja mä hyökkään sen kimppuun. Siinä. Okei, se ehti mennä jo, mutta seuraava iso aalto, katsotaan. Ui, varo. Vittu, tää on vaarallisen näköistä. Ui vittu! Nyt lähtee. Ei vittu, nori. Vittu, tää on siis... Ai saata! Tää meri on noussut niin paljon, että se kivihiekka, mikä täällä on, niin se on tuolla. Ja kun mä juoksin, niin vittu mua saattoi jalkapohjiin. Noni, kuvataan kun Rinor menee. Iso aalto. Sieltä tulee toinen. Boom. Toi aalto söi Rinen. Varo! Nähän, toi on liian paha, toi on liian paha. Ei hemmetti, toi oli kyllä siistii, mut... Siis ihan liian sairasta. Ihan liian sairasta. Me joutuu mennä vielä takas. Aikamoinen reitti tonne, pitääkö kiipeä? Tonne asti. Mä halutaan kiittää, että oot ollut mukana tässäkin jaksossa, mutta tää mitä te nyt näette, niin tämähän on varmaan 3% koko Albainessa. Täällä on, tää koko maa on täynnä tällaisia hienoja kalliorantoja. Et siis superystävällisiä ihmisiä. Tää oli meidän reissu Albaniassa, me kuvattiin teille pieni pätkä. Tää oli meidän ilo ja kunnia. Ja ei mitään, nähdään ensi jaksossa. Ja muista tykkää tästä videosta, jos fiilasit ollenkaan. Ja nähdään. Jos aiot Albania mennä, niin kommentoissa. Kommentoissa oot käynytkin. Nähdään. Check out the left up on the follow.